Tervetuloa U-studioon. Kimi Räikkönen palaa 4 vuoden tauon jälkeen Ferrarille. Meilläkin Urheilulehden kausi ennakossa Räikkönen oli kannessa. Erkki Mustakari, miten sinä näet tämän paluun legendaariseen punaiseen autoon? No se oli aika lailla suuri yllätys kaikille meille, jotka ovat seuranneet tätä lajia vuosikausia, koska viime kauden puolessa välissä näytti vielä siltä, että Kimi Räikkönen, joka ajoi siinä vaiheessa edelleen vahvaa luotuskautta toista sellaista, niin että siinä oli suuret mahdollisuudet, että Kimi jatkaa luotuksella, koska niillä oli loistava auto ja siellä oli hyvä porukka ja Kimi näytti viihtyvän siellä tallissa, koska siellä oli vähemmän noita muita velvollisuuksia, mitä yleensä ton tason kuljettajalla tallissa on, mutta sitten kävi ilmi, että tallilla on suuremman luokan taloudellisia ongelmia ja mitä enemmän niistä kuultiin, niin sitten epätodennäköisemmältä näytti, että Kimi jatkaa siellä, koska Kimi kuulinkin kuuluu siihen kartiin, jotka ottaa aika paljon rahaa palkakseen Formula 1:stä. Ja aika lailla samoihin aikoihin tuli ilmi sitten se, että kun Mark Webber ilmoitti, että hän lopettaa Formula 1:ssä ja paikka vapautui Red Bull-tallissa, joka oli ja on ollut vuosikausia paras. Ja kun vielä sitten tallin pääomistaja Dietrich Mateschitz ilmoittaa, että Kimi Räikkönen on heidän ostoslistansa kärjessä, niin me oltiin kaikki sitä mieltä, no niin, siinä se on unelma pari. Sebastian Vettel, Kimi Räikkönen Red Bullilla ajamassa niin kuin maailmanmestaruudesta toiseen myös jatkossa. Mutta en tiedä sitten, mikä tuli väliin, mutta mä luulen, että siinä vaiheessa kuitenkin se Red Bullin johto pohti, että tarvitsemmeko me loistavan Sebastian Vettelin lisäksi toisen loistavan kuljettajan. Tai riittääkö meille yksi loistava kuski ja sitten toinen semmoinen, joka nyt ei vielä välttämättä tässä vaiheessa ole loistava, mutta josta ehkä kasvaa. Ja tämä ajattelu johti sitten niin pitkälle, että he päättivätkin, että eivät ota Kimi Räikköstä, vaan ottivat sitten tuolta Toro Rosso-tallista, joka on heidän tämmöinen junioritalli, Red Bullin junioritalli, ne ottivat sieltä toisen australialaisen Daniel Ricciardon Vettelin pariksi. Ja sitten me oltiin vähän niin kuin, että no nyt tämä näyttää sitten Kimi Räikkönen ehkä sittenkin jatkaa luotuksella, koska toi Red Bull-ovi meni kiinni. Ja sitä Kimi joutui sitten selittämään varmaan 3-4 kisaviikonloppuun, että miltä se tilanne nyt siellä luotuksella näyttää ja onko rahaa ja tuleeko siitä mitään. Ja sitten yhtäkkiä vähän niin kuin pommina tuli tämä, että Ferrari on tehnyt sopimuksen Kimi Räikkösen kanssa. Se oli aika suuri yllätys. Siis mä juttelin monelle italialaiselle kollegalle viime vuonna 2-3 viikkoa ennen tätä julkistamista, niin he pitivät ihan täysin mahdottomana koko ajatusta, että Kimi menisi Ferrarille. Tuntuu ehkä se, että jollain tapaa se Räikkösen aiempi aika Ferrarille, että siellä oli vähän puolin ja toisin väljättänyt se suhde, niin se kieltämättä varmaan sitäkin kautta oli hieman yllätys, että hän vielä palaa. Juuri näin, ja sanotaan se, että kauden 2009 jälkeen, kun Tallin oli pakko tavalla tai toisella tehdä tilaa Fernando Alonsolle, koska Euroopan suurimpia pankkeja, Banco Santanderi, halusi, että toista Ferraria ja Fernando Alonso. Ja kun sitten samanaikaisesti elettiin aikaa, jolloin Felipe Massa oli loukkaantunut vakavasti tuolla Unkarissa, niin Ferrarilla oltiin niin paljon inhimillisiä, eivät halunneet antaa niin kuin Toipilaalle potkuja, vaan he purkivat jo tehdyn sopimuksen Kimi Räikkösen kanssa. Kimin piti ajaa 2010 kausi Ferrarilla, mutta se purettiin ja Alonsolle tehtiin tilaa ja Kimi siirtyi takavasemmalle. Sitten piti keksiä pieni määrä tekosyitä, minkä takia Kimistä haluttiin päästä eroon. Huono kommunikointi, motivaation puute ja bla bla bla. Nämä nyt oli kaikki ihan puuta heinää. Siis Kimin motivaatio ikinä ollut huono ajaessaan Formula 1-autolla. Ja mitä kommunikointiin tulee, niin silloin kun hän voitti mestaruuden, niin kaikki kehuet on niin lyhyt sananen, mutta sanoo just se, mikä on tärkeää, eikö niin edelleen. No joka tapauksessa nyt on sitten on kaksi huippukuljettajaa samassa tallissa, Kimi Räikkönen ja Fernando Alonso. Ja ne on ihmisinä hyvin erilaisia. Toinen on tämmöinen pölöttäjä ja koko ajan ihmisten kanssa seurusteleva ja toinen on hiljainen. Ja nyt sitten aika tulee meille näyttämään se, että kumpi pystyy saamaan sen tallin sisällä sen oman porukan toimimaan paremmin. Ja mä väittäisin, että vaikka tämä Fernandon tapa on tämmöisiä ylävitosia ja poskisuudelmia jakaminen, kun hän tulee tuonne varikon pilttuun sisään, niin Kimi ei sitä tee. Mutta mä väitän, että Kimin tapa johtaa sitä omaa ryhmäänsä on kuitenkin jäätävän hyvä, eikö niin? Ja tästä syystä mä sanoisin, että vähänkin pitemmässä juoksussa, jos tulee pientäkin kitkaa heidän välilleen, niin kipinät lentää siellä Alonson osastolla, ei suinkaan Räikkösen osastolla. Ja näin ollen niin pitemmässä juoksussa, niin mä väitän, että
Kimi Räikkönen on näistä kahdesta kuljettajasta se, joka tulee menestyvään alkavalla kaudella paremmin. Ja tätä käsitystäni tukee myös se, että nämä autot on sellaisia, että niillä ei voi hyökätä niin aggressiivisesti kuin aikaisemmin. Ja jopa toi ajotyyli Kimillä mun mielestäni on vähän jouhevampaa kuin Alonsolla. Alonso on vähän aggressiivisempi ja me ollaan siitä nähty monta semmoista juttua. Esimerkiksi toissa kaudella niin Belgian Spaassa niin heti ensimmäisessä mutkassa sieltä tuli takaa. Toki se nyt ei ollut Alonso pika, mutta Japani Suzuka samana syksynä niin teki ensin vähän kiusaa Kimille ja sitten pakotti Kimin melkein nurmikolle. Ja sitten kun Kimi tuli takaisin tänne sisäpuolelle, niin Alonso veti Kimin eteen ja Kimin pyörä osui Alonson auto ja Alonso lähti pihalle. Ja Alonso menetti siinä muuten sen kauden maailmanmestaruuden. Niin tämä vaan osoittaa sen, että ne on molemmat hyviä kilpa-autoilijoita, mutta silloin kun sitä jäätävyyttä kaivataan sopivassa kohtaa enemmän, niin sitä löytyy Kimi Räikköseltä enemmän ja tästä syystä. Niin uskoisin, että Kimi Räikkönen tulee olemaan parempi tämän kauden aikana kuin Fernando Alonso. Mihin Ferrarin eväät riittää suhteessa Mercedekseen ja Williamsiin ja McLareniin, niin sitä on vielä tässä kohtaa erittäin vaikea arvioida. Mutta talven testien perusteella mä sanoisin, että kuuluu kuitenkin kolmen parhaan tallin joukkoon. Ja toivon mukaan nähdään Janne sitä, että nähdään useampia eri voittajia ja sitä kautta meille tulisi parempi formulakausi nyt alkavalla kaudella. Ja siellä on Ferrarillakin kaksi voittajatyyppiä, että meilläkin kannassa oli otsikko Sodanjulista ja Kimi Räikköstä, niin kuin sanoit, kylmäpäisempi Räikkönen ja hieman tulisempi Alonso, täysin erilaiset kuljettajat ja toimintatavat, niin miten todennäköisenä sinä pidät, että siellä Ferrarin sisällä joko kaikki menee hyvin ja harmonisesti, tai sitten siellä todella voi näiden kahden välillä jossain vaiheessa hieman räjähtääkin? Silloin, jos se menee räjähdyspisteeseen, niin mä väittäisin, että Kimi, joka on tämmöinen paljon epäpoliittisempi ihminen, niin pärjää siinä leirissä paremmin. Se ei ole koskaan ollut hyvä asia Ferrarilla puhua suunsa puhtaaksi. Siellä pitää kyllä aina miettiä, mitä sanoo. Oliko kausi 90, kun Alain Prost neljästi maailmanmestaruuden voittanut Alain Prost meni sanomaan, että tämä hänen Ferrari on kuin traktorilla ajaisi. Niin se kesti se sopimus siitä eteenpäin 5 päivää ja sai potkut. Ja oli kyseessä nelinkertainen maailmanmestari. Ja se kertoo siitä, että mitä kukaan muu voi siellä sanoa, jos niin. Prost ei saanut sanoa tuollaista niin. asiaa. Ja tässä mä tuun just siihen, että Kimillä on se taito pitää mölyt mahassaan silloin, jos olisi, vaikka olisi paikka se sanoa, mutta Fernandolla sitä taitoa ei näytä olevan. Ja se nähtiin jo viime kaudella. Hän tuli jo sanoneeksi, että voi kun saisi ajaa tuollaisella autolla, kun noilla naapureilla oli, niin taisi helppoa. Joka oli ihan selvä piikki oman tallin suuntaan, että kun meillä on näin huono auto. Ja kuitenkin Kimi Räikkönenkin on tottunut siihen, että hän on voittanut Ferrarilla maailmanmestaruuden, hän on siellä yrittänyt auttaa Felipe Massaa maailmanmestariksi, hän on tottunut näihin kumpaankin tilanteeseen, niin varmaan hänellä ainakaan ei ole mikään ongelma se, että jos vaikka syksyllä Alonso sattuisi olemaan edellä pisteessä ja hänelle pelattaisiin mestaruutta, niin Kimillä se tuskin on mikään iso ongelma. Mä uskon kanssa tähän. Todellakin 2007, kun Kimi voitti mestaruuden, seuraavalla kaudella Kimin kausi ei ollut niin hyvä, erinäköisistä syistä johtuen, siellä oli tekniikkaongelmaa ja ties mitä. Niin Felipe Massa, Kimin tallikaveri, tappeli maailmanmestaruudesta. Kimi auttoi loppukaudella sitten Massaa niin paljon kuin pystyi. Ja lähelle päästi, yhdellä pinnalla Felipe Massa hävisi maailmanmestaruuden Lewis Hamiltonille. Kuinka näet kaikkinensa tämä asetelma, että Ferrarilla on ehkä ollut viime vuosina enemmän se tilanne, että siellä on selkeä yksi supertähti ja hänellä, jos voisi sanoa apukuljettajaa, niin nyt siellä on kaksi tämmöistä lämminveristä hevosta, jotka molemmat haluavat kuumeisesti voittaa, niin millaisena näet tämän asetelman? Se on kyllä tosi mielenkiintoinen sen takia, että Ferrari on yleensä ollut sellainen yhden kuljettajan talli, jossa on ollut se varsinainen maestro, ja sitten nämä muut ovat avustaneet vierellä. Michael Schumacherilla oli Rubens Barrichello ja Eddie Irvine siinä rinnalla, ja Felipe Massa, jotka olivat selvästi ottaneet sen kakkoskuljettajan roolin kiltisti vastaan. Ja nyt kun molemmat ovat tottuneet omissa talleissaan aina olemaan ykköskuljettajia, niin se on kieltämättä yksi herkkupala tähän alkavaan kauteen liittyen, että miten ne veijarit sen sulattaa silloin, jos rupeaa kipinät lentämään. Ja mä väitän, että siinä kohtaa Kimi Räikkönen on jäämiehenä kovempi äijä kuin Fernando Alonso. Räjähdysaltis ja värikäs Ferrari-kausi on tulossa ja Kimi Räikkönen tuottanee suomalaisille jälleen monia mielenkiintoisia ja iloisia hetkiä.